Marraskuun 27. päivänä vuonna 1963 kokoontui kouluhallituksessa arvovaltainen joukko musiikki- ja opetusalan vaikuttajia. Koolle kutsujana toimi opetusministeriön nuorison musiikkitoimikunta ja puheenjohtajana säveltäjä ja kouluhallituksen musiikinopetuksen ylitarkastaja Olavi Pesonen. Tilaisuudessa perustettiin koulujen musiikkikeskus, joka sai myöhemmin nimekseen Konserttikeskus. Perustajien lähtökohtana oli lasten oikeus kaikenlaiseen musiikkiin. Koulu koettiin nuoren yleisön ja elävän musiikin kohtaamiselle luontevana paikkana. Ensimmäisinä vuosina konsertteja järjestettiin vain muutamia kymmeniä vähäisen rahoituksen takia, mutta vuosikymmenten kuluessa konserttimäärät ovat kasvaneet merkittävästi. 1980-luvulla pedagogiikka tuli vahvemmin mukaan sisältöihin ja 1990-luvulla toiminta ylettyi jo ympäri Suomea. Koulukonserttien rinnalle alkoi vakiintua myös päiväkotikonsertit. 2000-luku on ollut konserttikeskuksen kasvun aikaa. Vuonna 2003 konserttikeskus järjesti jo yli 700 konserttia ja alkoi valmentamaan esiintyjiään määrätietoisemmin. Konserttikeskus alkoi olla mukana aktiivisemmin kansainvälisissä verkostoissa. Vuonna 2009 Konserttikeskus sai Suomi-palkinnon vasta alkaneesta Konsertti joka kouluun toiminnasta, jossa sopimuksen tehneet kunnat sitoutuvat tarjoamaan kaikille kunnan peruskoululaisille konsertin joka vuosi, musiikin lajia vaihdellen. 2010-luvulla oppilaat pääsivät osaksi koulukonsertin järjestelyjä. Norjasta inspiraationsa saanut Oppilaat konsertin tuottajina -projekti tuli rikastuttamaan koulukonserttikokemusta. Konserttikeskus alkoi etsimään ohjelmistoaan avoimen ohjelmahaun kautta ja osallistumaan aktiivisesti kansainvälisiin showcase-tapahtumiin, joista poimittiin esiintyjiä myös Suomen koulukiertueille. 2020-luvulle siirryttäessä koronapandemia synnytti konserttien rinnalle etäkonsertit, joista Konserttikeskus ansaitsi vuoden lastenmusiikkitekopalkinnon Lastenmusiikkigaalassa syksyllä 2020. Etäkonserttien ansiosta etäopetukseen siirtyneet koulut saivat sisältöjä musiikin opetukseen ja muusikot töitä myös haastavina aikoina. Konserttikeskus testasi kiertuemalliaan muille esittäville taiteille Live-hankkeen kautta. Sirkus-, tanssi- ja teatteriesitykset rantautuivat kouluihin eri puolille Suomea ja vastaanotto oli kiittävää. 60 vuotta kestäneen historian aikana ohjelmistossa on ollut lukuisia esiintyjiä ja huikeita konsertteja monista eri genreistä. Kaiken ytimessä on kuitenkin ollut koko ajan yksi asia: elävän musiikin ja nuoren yleisön ikimuistoiset kohtaamiset.